Mä oon Heidi Rahkonen, kotoisin Helsingistä ja tällä hetkellä asustan Rovaniemellä. Mä olen ollut täällä Hailuodossa nyt ehkä 48 tuntia, en edes varmaan niinkään pitkää. Kokemukset on erittäin positiiviset. Tää saari on aivan ihana, todella ihana miljöö. Löytyy rantaan, mukavia kahviloita. Täällä on ihana talkootiimi meidän takana. Kiitos siitä erityisesti. Sinikalle iso kiitos taiteellisesta suunnittelusta ja tosiaan ilo päästä soittamaan tänne. Kiitos. Sinikka tosiaan otti minuun yhteyttä sosiaalisen median välityksellä. En ollut tavannut Sinikkaa aikaisemmin ja hän sitten oli löytänyt ilmeisesti tämmöisen Helsingin Sanomien artikkelin, minkä minä olin aktiivina kirjoittanut mielipidepalstalle koskien nuorisokoulutusta ja nuoriso-orkestereita, mitä mä pidän erittäin tärkeänä asiana niin kuin ruohonjuuritasolla. Ilman niitä ei edes olisi sitä korkeakulttuuria. Juteltiin justiinsa musiikkikoulutuksen tärkeydestä ja sitten hän ilmoitti, että olisi tosi kiva saada bassosolisti myös Hailuotoon ja mä olin aivan innoissaan, että jes, pääsee soittamaan ja sitten Sinikka ehdotti tosiaan Grand Duoa kappaleeksi ja täällä ollaan. Ja kiitos kutsusta. Mun kontrabassosoiton ura alkoi itse asiassa sillä, että mä hain peruskouluun Itä-Helsinkiin. Hain sinne viululla, mä olin soittanut vuoden viulua. Pääsykoetilaisuudessa mulle tarjottiin selloa tai kontrabassoa. Ja mä sain kokeilla kontrabassoa siinä tilaisuudessa ja mä ihastuin sen matalaan ääneen. Ja siitä lähti basistin ura. Toi nuoriso-orkesteri on se, mikä pistää ihmiset oikeasti yhteen eri maakunnista. Ne tarjoaa sen koulutusvaihtoehdon, mitä ei välttämättä musiikkiopistot pysty resurssoimaan. Että sitä pitää todella tärkeänä. Vaikka verrattuna Saksaan, Saksassa eri Bundeslande, niin niillä on kokonaan omat nuoriso-orkesterit, mitä valtio ja kunnat rahoittaa. Täällä ei ole mitään semmoista. Et esimerkiksi Suomessa on ollut semmoinen, kuin Nordea Pankki omisti Jean Sibelius-orkesterin, mikä vaikutti muuhun henkilökohtaisesti todella paljon. Siellä oli johtamassa taiteellisena johtajana Jukka-Pekka Saraste. Ja siellä mulle tuli semmoinen tunne, että vitsi, tää on mageeta. Siitä pitäisi mun mielestä pitää kynsiä hampain kiinni, että annettaisiin ihmisille mahdollisuus ja nuorille. Nyt se voi olla todellakin käänteen tekevä. Matalassa äänessä varmasti kiehtoo just se tosi suuri resonanssi ja sitten on instrumentin koossa se myös, että sä tunnet sen resonanssin niin kuin ihan fyysisesti. Niin se on aika iso osa sitä. Kontrabassolle on sävelletty aika vähän musiikkia verrattuna vaikka piano- tai viulukirjallisuuteen, joten me varastetaan muiden soittimien kappaleita. Sitä tehdään tosi paljon ja itsekin olen soittanut paljon kirjallisuutta, mitä on sävelletty vaikka just cellolle ja viululle. Joko itse vastaa siitä sovittamisesta tai sitten se on valmiiksi sovitettu ja sitä valmiiksi sovitettua sovitusta saattaa vielä itse säätää sitten, vaikka esim. Eri oktaavialoilla, koska basso on tosiaan niin matala soitin, se vaikuttaa siihen rekisteriin aika paljon sitten kuuluvuuden kannalta. Hailuodon musiikkipäivillä esitän semmoisen teoksen kuin Grand Duo, jonka on säveltänyt Giovanni Bottesini, italialainen romantiikan säveltäjä. Tunnetaan myös Basso Paganininina. Eli hän oli erittäin virtuoottinen ja säveltänyt meille tosi paljon repertuaaria kirjallisuutta. Ja tosiaan tästä kappaleesta, niin siis tää on duo viululle ja kontrabassolle ja sovitettu jousiorkesterille. Kappale on mun mielestä aika humoristinen. Siinä on tosi paljon erilaisia karaktereja. Sitten siinä on aika paljon semmoista show-off-meininkiä bassolle ja viululle, eli tosi virtuoottinen. Ja saa käyttää mielikuvitusta ja vapautta kanssa jonkun verran. Ja siinä on aika paljon tuommoista myös, kun on meidän solistisia osuuksia, että ei ole pelkästään tilutusta, niin on ehkä vähän semmoista niin kuin bel canto-tyyliä, että kyllä siellä vähän aistii sen oopperamaailman osittain.
Fransu on mulle ihan uusi tuttavuus. Meillä oli eilen keskellä yötä harjoitukset, koska emme tosiaan ole soittanut ennen yhdessä. Ja hänen kanssa on tosi vapaata ja inspiroivaa musisoida. Ja hän on siis teknisesti tietysti ihan äärettömän taitava. Ja meillä on mennyt mielestäni todella hyvin musiikilliset käsitykset. Ja siinä on myös semmoista spontaaniutta ja vapautta. Tämä on ollut kyllä ilo, suuri ilo päästä soittamaan hänen kanssaan. Orkestereissa on siis olemassa soolobasisti, joka on se, joka vastaa sen koko kontrabassosektion äänenjohtajuudesta, mutta jos puhutaan kontrabassosolistiksi pääsemisestä, niin aika paljon tarvitsee harjoitella sitä varten, koska se on aika erilaista se työ tai soittaminen kuin vaikka soittaisi vain bassolinjaa orkesterissa, että ne on eri asioita. Jos soittaa yksin tai solistisessa tehtävässä, niin sulla on ehkä paljon enemmän vapauksia fraseerauksen kannalta ja voi käyttää muutenkin mielikuvitusta, että jos sä istuisit 8 basistin kanssa siellä orkesterissa, niin sä et välttämättä rupea säveltämään omia jousituksia sinne tai jotain muuta, että muut huomioon ja se äänenjohtajan ja konserttimestarin ja ehkä kapellimestarinkin toiveet, niin tällä tavalla ainakin tää on yksi suurin ero, että vapaus kasvaa. Jos halutaan sovittaa kontrabassolle, niin pitää yleensä ensinnäkin muistaa se, että kun me luetaan nuottiriviä, niin se itse asiassa todellisuudessa soi oktaavia alempaa, koska jos kirjoitettaisiin siihen luonnolliseen rekisteriin, missä basso soi, niin niitä olisi tosi vaikea lukea, koska sä tarvitset kauhean monta apuviivaa sinne alle. Ja sitten tätä sovittamista varten, jos miettii, niin no meidän soitin on aika iso ja fyysinen, että jos on kauheasti jotain tilutusta yläilmoissa, niin se ei ehkä fyysisesti ole mikään paras ratkaisu. Ja sitten sitä taas, että jos sä haluaisit, että se solistinen materiaali kuuluu tosi hyvin, niin silloin taas sun pitää välillä heittää niitä oktaavia ylemmäs kuuluvuuden kannalta, vaikka että jos tuossa on orkesteriteos tai pianon kanssa vaikka sonaatti ja kamarimusiikkia, niin minkälaista balanssia haetaan. Mulla on tällä hetkellä käytössä semmonen 2019 rakennettu kontrabasso, semmonen kontrabasson rakentaja kuin Stefan Krattemacher. Tämän basson tarina on semmonen, että mä olin Stefanille jonossa, siis hän on erittäin tunnettu ja kuuluisa ja hänen instrumentit on tosi haluttuja näin päivinä ja yleensä hänellä on 2-3 vuoden jonot. Mä olin sitten pistänyt nimeni listaan, että nyt pitäisi saada basso, koska mulla oli semmoinen stipendibasso käytössä, piti antaa takas, kun valmistuin Sibelius Akatemiasta. Niin sitten apurahojen turvin päätin tilata tosiaan kontrabasson, ja Stefan tuli sitten Berliiniin tämän basson kanssa. Siellä oli semmoinen instrumenttiesittely, että siellä oli eri soitinrakentajia, oli viulu, cello, alttoviulu ja kontrabassoa. Ja sain kokeilla tätä bassoa siellä ja tykästyin siihen ja sitten tehtiin Stefanin kanssa päätös, että basso voisi jäädä mulle saman tien, että jos tykkäsin siitä niin paljon, niin mä tykkään yleensä aina antaa nimen mun soittimelle, koska mä uskon siihen, että niillä on myös persona ja sielu, vaikka onkin tämmönen vauva kyseessä, että hänen nimensä on Pekka. Että on ollut Yrjö ja Pekka ja Kalle. Tää on Pekka. Pekka on aika möreä ääninen, hänellä on myös tosi kantava ääni, mutta kuitenkin pehmeä ja leveä ääni. Että semmosia ominaisuuksia Pekalla on mun bassolla. Ja instrumentilla on aika hyvä soitettavuus, ei ole liian iso mulle. Sekin on itse asiassa aika tärkeä asia, koska jos sä et ole 2-metrinen mies, niin ehkä pitää ottaa vähän fysiikkaakin huomioon. Kontrabassoja on 4- ja 5-kielisiä olemassa. Ja Pekka on tosiaan 4-kielinen, koska tämä mun basso on siis 3/4 niin kuin soolomalli kontrabassosta. Ja yleisin on tosiaan, että kontrabassossa on 4 kieltä ja se matalin on E. Ja tosiaan on olemassa myös kontrabassossa semmoinen niin kuin jatke, mikä jatkaa sitä E-kieltä vielä matalemmaksi, että pääsee C-hen. Ja no, tämmöiset jatkeelliset kontrabassot on aika yleisiä Englannissa, kun siellä olisi paljon freelancereita, ja ne saattaa käyttää omaa instrumenttia. Sitten taas Saksassa käytetään aika paljon 5-kielisiä, eli se E-kielen vielä kvarttia alaspäin, niin on 5. kieli, H-kieli, tai senkin joku virittää C-hen, sitten pääsee vielä matalemmalle. Mutta tosiaan
välillä ne orkesteribassot voi olla ihan jäätävän kokoisia, mutta sitten ne kanssa mörisee, että se on vähän ehkä eri tarkoitukseen kuin Bottesinien lähtisi soittamaan semmoisella viisikielisellä, mutta esim. Vaikka Brahmsin sinfoniat tai Bruckner tai tällainen, niin on aika mieletöntä päästä soittaa sitten semmoisella bassolla, missä on leveä ja iso ääni. Havaintoja, joita mä olen musiikista oppinut. Ensinnäkin se, että musiikin voima ja musiikin kieli ylipäätänsä on kansainvälinen, mikä on aivan loistavaa, ja se suuri ilo, mitä se tuottaa myös ympärille, ei pelkästään itselleen. Nämä on sellaisia asioita, mitkä on avautunut ehkä silleen myöhemmin, eikä se ollut sitä, että pakko vaan harjoitella, vaan siinä on oikeasti suuri ilo. Musiikki on myös opettanut kärsivällisyyttä tosi paljon. Kaikki ei ehkä ihan onnistu ykkösellä, mutta pitää antaa sille aikaa. Ja musiikki on sitten tuonut myös sen, että on päässyt moniin eri paikkoihin. Eli oppinut aika paljon myös sen, että yrittää ymmärtää muita, ei välttämättä osaa. Mutta tosiaan vaikka kun on opiskellut muualla, niin siellä oli meidänkin kontrabassoluokilla ihmisiä Koreasta, Japanista, Pohjois-Amerikasta, Brasiliasta. Se on semmoinen niin kuin sulatusuuni kuitenkin, että oppii arvostaa ja avaa silmiä. Musiikkielämän ulkopuolella minulta löytyy pari harrastusta. Mä harrastan aktiivisesti ratsastusta. Mä oon ollut heppatyttö silleen ala-asteikäisestä lähtien ja mä koen sen tosi tärkeäksi, että on muutakin elämää kuin vain kontrabasso ja musiikki. Että, no tietysti vapaa-ajalla tapaan paljon ystäviä. Toinen harrastus, mikä on tullut tälleen vanhempana, on uiminen. Mä ilmoittaudun aikuisten tekniikkakurssille tuolla Rovaniemellä. Mä pidän sen tosi tärkeänä kanssa, että pitää fyysisestä ja psyykkisestä puolesta myös ulkoilemalla ja urheilemalla huolta.